Hämähäkin näkeminen unessa symboloi piilotettuja pelkoja tai monimutkaisia tilanteita. Se on merkki, että sinun kannattaa kiinnittää huomiota yksityiskohtiin. Jäädä kiinni hämähäkin verkkoon tarkoittaa, että olet jumissa hankalassa tilanteessa tai liian riippuvainen toisista. On aika vapautua. Monen hämähäkin näkeminen unessa viittaa pieniin huoliin, jotka kasaantuvat, tai ihmisiin, jotka vievät energiaasi. Hämähäkin tappaminen unessa tarkoittaa, että kohtaat pelkosi ja otat vaikean tilanteen hallintaan. Jättimäinen hämähäkki unessa edustaa syviä huolia tai suurta haastetta, joka vaatii täyden huomiosi. Jos hämähäkki puree sinua unessa, se varoittaa mahdollisesta petoksesta tai riidasta läheisen kanssa. Jos hämähäkki kiipeää päälläsi, se kertoo piilotetusta stressistä tai jonkun vaikutusvallasta, josta et pääse eroon. Jos näit erikoisen unen hämähäkistä, selvitä alitajultasi piilotettu viesti somnorium.com-sivustolta.